Yhden joukosen sulasta, yhden värttinän murusta yhden villan karvasta, yhden otrasen jyvästä kirjokannen kirjailet. Tietäjä-podcastia. Tämä podcast on tutkimusmatka Itämeren suomalaiseen perinteeseen ja filosofiaan. Ja tämä on tietäjäpodcastin podcastin ensimmäinen jakso. Hyvin mielenkiintoisen matkan alku. Minä olen Miska Käppi ja en suinkaan ole täällä studiossa yksin. Eli hei vaan, äh, nimeni on Laura Foon ja tervetuloa vaan minunkin puolestani. Vihdoinkin täällä, Miska. No sanoppa muuta. Tätä podcastia on ideatasolla rakennettu hyvin pitkään, monta vuotta, ja se on vaatinut paljon hauduttelua ja eri palasten loksahtelua paikoilleen. Mutta nyt me voidaan ylpeänä esitellä tätä meidän tietäjäkonseptia. Voitte kuulijat kurkata netissä osoitteeseen tietäjä.fi. Siinä on tämmöinen saitti, jolle alkaa tulla mielenkiintoista materiaalia, Koskien Itämeren suomalaista viisausperinnettä. Sinne tietysti tulee näitä podcasteja, mutta myös paljon artikkeleita ja muuta mukavaa on suunnitteilla. Ja itse asiassa ei vain suunnitteilla, vaan myös tekeillä. Tässä ihan lähipäivinä tällekin jaksolle tulee hyvin pian seuraa, mutta tänään me halutaan kertoa teille mistä. Tietäjä-podcastissa oikein kyse ja ylipäätään koko siinä Tietäjä-saitissa. Mistähän me Laura lähdettäisiin liikkeelle? No mun tekisi mieli vähän esitellä ihan meitä ensin. Joo. Minkä takia me nyt ollaan täällä tänään ja näiden asioiden parissa? No haluatko se kertoa vähän Sun taustaa, kuinka Laura on päätynyt kiinnostumaan Itämeren suomalaisesta perinteestä siihen pisteeseen, että sä nykyään melkein päivittäin vietät aikaa sitä tutkien ja ehkäpä myös sitä fiilistellen? Joo, no mielelläni kerron vähän. Tota, tosiaan molemmilla meillä varmasti on ollut tahoillamme seikkailuja eri kulttuurien, viisausperinteiden ja Traditioiden parissa. Ja, ja tota, nyt sitten tosiaan itsestäni voin kertoa sen verran, että oli olin lapsuuteni vietin hyvin paljon kristinuskon parissa. Ja Tarkoittaako se, että se oli teidän perheessä semmoinen arkijuttu vai mitä tuolla tarkoitat? Se oli meidän perhe. Perheemme oli hyvin vahvasti mm. ää, mukana mukana ää, kristinuskon ihan käytännön, käytännön elämää ikään kuin elettiin. Sä sait siis kotona ihan uskonnollisen kasvatuksen. Kyllä, näin voisi sanoa. Ja siitä mm -hmm. olen hyvinkin kiitollinen nykyään. <laughs> tota, Etkö aina ole ollut? En. en. Ja itse asiassa sitä tota, kovasti kipuilin jossain kohtaa. Se oli, se oli tota, kun alkoi heräämään vähän kysymyksiä siitä, että hetkinen, että mitä tässä nyt tapahtuu, miksi näin tehdään, miksi näin ajatellaan. ja ja miksi jotain pitäisi uskoa, niin tota, se oli vähän tylyä sitten se, että niihin oikein vastauksia ei tuntunut löytyvän. Ja, ja tota, sitten kävikin niin, että lähdin hakemaan niitä vastauksia sitten muualta. Eli sä tavallaan lähdit kapinoimaan tätä sun uskonnollista kristillistä kasvatusta ja sua vaivas siinä, että sun nyt kysymyksiä ei ollut vastauksia ja sitten lähdit kauemmas. Joo, tai oli vastauksia, mutta siis ne piti hyväksyä <laughs> sellaisenaan, että ne oli tavallaan mulle näyttäytyvät hyvin semmoisina valmiiksi pure, pureskelluilta ja sitten ne piti ikään kuin nialaista sellaisenaan. Ja, ja tota, se ei sitten mua oikein tyydyttänyt, että jos, jos sitten jo, jotain kysymyksiä saikin esittää, niin, niin ne tota, vastaukset piti sitten hyväksyä. Ja Aivan. Se, se sitten Tuntui siltä, että, että ei näin, että, että tota, ne ei tyydyttäneet. Eli toisin sanoen kuulostaa siltä, että uskonto ei ollut sinua varten, koska sinä et tyytynyt uskomaan. Sinä halusit tietää. Halusin tietää, juuri näin. <laughs> Joten <laughs> sitten kautta rantain niin tietäjän parissa sitä ollaan. Mutta tosiaan, siis niitä kysymyksiä sä, sitten kävin esittämässä eri tota, perinteiden parissa ja tota, sitten pikkuhiljaa niitä alkoikin löytymään, ei vastauksia, vaan työkaluja, millä itse selvittää vastauksia. Miten sä sanoit, että sä lähdit Intiaan? Miten nämä NS-uskomukset siellä? Tuntuuko sulla, että sä sait siellä parempia vastauksia kuin tästä NS-luterilaisesta vai en tiedä mitä, mitä teidän perheessä oli? Luterilaista, äh, niin joo. Niin, antako intialainen... Sitten parempia vastauksia kuin luterilaiset. No, ei hän se antanut sen takia, mä maitojunalla sieltä sitten takaisin tulin <laughs> vähän. Mutta o, oliko se tuota... ongelma täsmälleen sama? Ö, itse asiassa sieltä löytyi kahta eri ongelmaa. Mm -hmm. Et sieltä löytyi siis juuri tämä, että, että joko sain niin kuin vastauksia ihan, ihan niin kuin äärimmäisyyksiin asti, mutta sitten niissä ei oikein ollut päätä eikä häntää. <tosikos> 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 tai sitten tuli tämä, että älä kysele, että ota vaan tämä käytännön homma. Mm -hmm. Eli joo, no kautta rantain kyllä sama homma, mutta sitten se oli hyvin eri muodossa. Joo. Ja itse asiassa mulla kävisit niin, että mä tulin takaisin Suomeen ja sitten täältä kyllä löysin itse asiassa al alunkuperin intialaisen perinteen, jonka kautta sitten just alkoi löytyä näitä työkaluja, millä lähtee itse tutkimaan niitä vastauksia ja kaivelemaan sitä asiaa. Ja sitä kautta täytyy sanoa sitten, että kun alkoi tietyl tietyllä lailla hahmottumaan ehkä vähän se omien ongelmien ydin, niin sitten alkoi kiinnostaa myös ne vastaukset, mitkä löytyy tästä oman ympäristön perinteestä. Vitsi olisi mielenkiintoista kuulla, jos sä osaat pukea sanoiksi, että mitkä ne oli ne ongelmien ytimet ja mi miten se teki tästä suomalaisesta, kotimaisesta perinteestä sulle mielenkiintoisemman. No ehkä sanotaanko tämmöinen perinteinen ongelman ydin, että kuka minä olen, aika paha ongelma. siitä lähdettiin liikkeelle, ja siihen aina sitten palattiin, mm -hmm. ja oikeastaan täytyy sanoa, että kyllähän se sitten siihen ne parhaat vastaukset on tullut ihan siitä omien juurien tutkimisesta. Mm -hmm. Mielenkiintoinen tarina. Mulla mm -hmm. on aika erilainen tarina siinä mielessä, että mä sain melko lailla ateistisen kasvatuksen. Meidän perheessä ei ollut uskonnollisuutta. Mun isovanhemmilla jokseenkin oli, mutta se isovanhempi eli pappani, jonka kanssa meillä sitten todella synkkas hyvin. Papalla oli eläkepäivinä semmoinen suuri niin kuin, äm, imperiumin vastaisku uskontoja kohtaan. Hän oli ollut kirkon meiningissä mukana, mutta nyt hän oli löytänyt nämä, voisiko niitä kutsua uusateistiseksi, ajattelijoiksi, jotka oli aika usein luonnontieteilijöitä, mitä nyt näitä tunnettuja on. Mä muistan, pappa löi mulle kouraan Richard Dawkinsin kirjoja ja, ja vaikka astronomi Fred Hoilin teoksia, suomalaisissa oli näitä ja Esko Valtoa ja kaikki tämmöisiä tunnettuja uskontokriitikkoja. Ja pappa jopa niin kuin kirkossa kävi puhumassa niin tämmöistä niin vastakamaa. Ja se oli tosi hauskaa. Mä hän ikään kuin vihki mut tämmöisiin filosofisiin pulmiin ja sai mut niin kuin vähän messiin siihen, että mistä mä oon myös kiitollinen. Se sat hauska, että sä oot kiitollinen tuosta uskonnollisesta kasvatuksesta ja mä oon kiitollinen siitä, että eräällä tavalla, että mut vierotettiin kaikesta tommosesta. Mutta mulle semmoinen suuri mielenkiinnon kohde on tämä ihmismieli ja sitten lukioiden sun muiden jälkeen mä sitä aloin tutkimaan lähinnä länsimaalaisen psykologian perinteen kautta ja mä tajusin kuinka massiivisia ongelmia on. Me, me, meidän tiede ei ymmärrä kuin hiukkasen ihmismielen toimintaa ja aika usein ihmismielen tutkitaan tutkimalla aivoja ja siellä on monenlaisia tämmöisiä filosofisia ö, ongelmia, miten, me, miten rajallisesti me nähdään ihmismielen toimintaa ja mitä pidemmälle mä näiden ongelmien kanssa sitten upposin syvään suohon, niin sitä en mielenkiintoisemmalta muinaisten ihmisten ratkaisut tähän oli. Mä tietenkin tutkin ihan laidasta laitaan kaikkea, mitä löytyy ja Varmaan niin kuin sinäkin huomasin, että intialaisessa filosofiassa oli jäänyt paljon jäljelle, koska iso ongelma näissä muinaisissa viisauksissa on se, että ne on käytännössä jotain ö, temppeliraunioita, mistä sitä löytyy. Mutta Intiassa oli jotain elävää ja se kiinnosti paljon, mutta kyllä mä oon ihan yhtä syvällä ollut egyptiläisessä ja eurooppalaisessa hermeettisessä perinteessä ja kaikissa näissä filosofisissa perinteissä, jotka on sitten näihin samoihin kysymyksiin etsinyt vastauksia ja myöskin ennen kaikkea etsinyt niitä oikeita kysymyksiä. No pitkä tarina voidaan tiivistää niin, että näiden muiden kaukaisten traditioiden tutkimus antoi mulle semmoisen tyydyttävän filosofisen kontekstin, joka toimii mun mielestä ihan yhtä lailla moderniin tieteeseen kuin näihin muinaisiin viisausperinteisiin. Ja sitten kun havahduin, että uskomatonta, meillä on Suomessa koko planeetan kattavin kansanperinnearkisto. Tätä mä en itse asiassa tiennyt. Miten suomalaiset koulujärjestelmästä voi tulla ulos ihminen, joka ei tiedä, että meillä on kaikista upein perinnearkisto niin kuin moninkertaisesti enemmän matskua kuin missään muussa paikassa maailmassa. Ja sitten kun olin saanut tämän hyvän filosofisen kontekstin, miten lähestyä sitä, niin mähän olin täysin haltioitunut siitä, että mikä pöliä mä olen ollut kulkiessa kaukomaita läpi. Meillä on täällä Suomessa uskomaton aarreaitta ja mä luulen, että tämä podcast tulee sitten olemaan syvä sukellus tänne aarreaittaan. Joo, tuossa sä puhut paljon tästä, Tietynlailla filosofisesta kontekstista ja, ja kuulostaa, että tuo sun matkas on ollut hyvin paljon tällaista pohdintaa ja mm -hmm. tutkimusta. Mua kiinnostaisi kuitenkin vähän ehkä kuulla sitten myös, myös tästä käytännön elämän puolesta. Eli millä lailla sä oot huomannut sitten tää sun matkasi ja nyt sitten nämä aarreaittojen löytäminen, niin mi mitä se näkyy sun käytännön elämässä? No joo, se on hauska, kun sä sanoit tuossa sun omassa puheenvuorossa, että Intiasta sä löysit myös semmosia tyyppejä, jotka sanoo, että tässä on tää käytäntö, älä kysele, vaan tee. Ja silloin sut usein, niin jos oot Intiassa, sut laitetaan tekemään vaikkapa asanoita, vääntelemään kehoa eri asentoihin tai hengitysharjoituksia tai laulamaan mantroja ja tämmöistä. Eli oikeasti nämä viisausperinteet on hyvin käytännöllisiä, että ne ei ole vain jotain asioiden pohdintaa sun muuta, vaan erilaisilla käytännön menetelmillä, niin kuin me tunnetaan suomalaisistakin perinteestä, miten täällä on käytännössä suoritettu rituaaleja, laulettu kalevalla mittaista runoa, jaettu mytologiaa ä, nuotion äärellä ja muuta. Eli tämä on tietysti olennaista. Monia, mä, mä itse huomaan vaan, että käytännön puoli ehkä on enemmän tällä hetkellä pinnalla tästä meidän perinteestä. Eli tuntuu, että pikkuhiljaa alkaa ole heräillyt kiinnostus esimerkiksi suomalaisen perinteen vuodenkiertoon kuuluviin juhliin. Mä ainakin itse koko ajan tulee vastaan jotain kekrijuhla-ilmoituksia mm -hmm. tai, tai sitten toki näitä kesän, ö, kesäpäivän, kesäpäivän seisaukseen liittyviä juhlia ja muuta tällaista niin sen mä huomaan, että se käytännön puoli on alkanut sieltä nostaa kiinnostusta. Ja siinä mä näen, että tämä tietäjäpodcast astuu, astuu kuvioihin, koska tota, niihin käytännön asioihin on niin helppo sitten hukkua, jos se semmoinen filosofinen konteksti jää uupumaan. Joo, just ajattelinkin mennä sinne, minkä takia nämä käytännön jutut ei kuitenkaan mulle niin puoleensa vetäviä ollut. Niin kuin sä ymmärrät, mulla on tuolla toi tosi rationaalinen kasvatus, missä on opetettu ajattelemaan kaikki johdonmukaisesti ja tieteellisesti ja kaikki tuommoinen höpö höpö huuha on ollut mulle semmoista, mikä on vaikea ottaa sisään. Jos joku tulee mulle sanomaan, että laulappa tämmöisiä loitsuja ja tanssin nuotio ympärillä, niin mulle tulee niinku hyvin syvä semmoinen ihan niinku perushallitseva reaktio, että en todellakaan, että what's the point? Hmm. Mutta kun alkoi ymmärtämään sitä filosofista kontekstia, niin totta kai se saa näkemään nämä käytännön harjoitteet aivan uusin silmi. Eli mä oon itse silloin sitä mieltä, että jos yhtäkkiä alkaa omaksumaan jotain muinaisia rituaaleja tai mytologioita, juhla, menoja tai muuta, niin siinä mennään eräällä tavalla perseellä puuhu. Mä ainakin itse haluan ymmärtää sen konteksti ensin. Ja minkä takia multa meni esimerkiksi täysin ohi se, että suomalaisella perinteellä on mitään arvoa, oli se, että multa puuttuu se filosofinen konteksti. Eli mun mm. mielestä tämä on se, mikä tulee ensin mm. ja sitten niillä linsseillä, kun sä oot saanut sen kontekstin, sä voit tutkia sitä perinnettä ja eikö niin, mä luulen, että tämä tulee olemaan täsmälleen se, mitä me tässä podcastissa tehdään. Kyllä, tässä ollaan tämän podcastin ja koko tietä ja ajatuksen ytimessä. Mä vielä voisin niin kuin omakohtaisen kokemuksen kertoa tästä asiasta. Tosiaan, kun kerroin tuossa tässä kristitystä taustasta niin ja toki silloin, silloin paljon on tullut kirkossa käytyä ja erilaisissa messuissa ja Jumalan palveluksissa ja, ja täytyy sanoa, että sitten kun on, on käynyt vähän muualta tutkimassa ja saanut ikään kuin sitä semmoista niitä, peruslähtöoletoksia, omaa maailmankuvaansa vähän setvittyä ja kenties vastauksia niihin kysymyksiin, että kuka minä olen ja mikä tämä maailma on, niin sen jälkeen vaikka ne kirkon menot on alkanut näyttää hyvin houkuttelevilta. Mm -hmm. Ja saman on sitten huomannut kyllä näissä ä, suomalaisesta perinteistä kumpuavissa ihan perinnemenoissa, että ne alkaa näyttää kovin houkuttelevilta siinä vaiheessa, kun se semmoinen perusta on siellä käyty läpi. Mut mun täytyy nyt vielä tossa tarttua, kun puhuit siitä, että sut opetettiin lapsena ajattelemaan tieteellisesti. Hmm. Mitä ihmettä sä sillä tarkoitat? No toi on todella hyvä kysymys, nimittäin vaikka äkkiseltä arvais, tämä on aivan olennaisimpia juttuja, jos me halutaan ymmärtää Itämeren suomalaista perinnettä. Silloin mun kasvatuksen mukaan tieteellinen ajattelu oli sitä, että Näkemykset voidaan perustella tieteellisesti ja tieteellinen tarkoittaa metodia, jossa tieto on testattavissa. No, mikä on mielenkiintoista on se, että meidän tieteelliselle perinteelle on käynyt tässä viimeisen parin sadan vuoden aikana mielenkiintoisesti. Nimittäin tiede on unohtanut olevansa filosofiaa. Nykyään me ajatellaan, että filosofia on jotain muuta kuin tiedet, mutta tämä ei pidä yhtään paikkaansa. Esimerkiksi maailmassa on lukuisia eri filosofisia koulukuntia, ja niillä on eri kriteerit hyvälle filosofialle. Tiede on semmoinen filosofinen koulukunta, joka selittää havaintoja. Tiedettä siis ohjaa havainnot, ja tiede on filosofia, joka selittää havaintoja. Tieteen filosofia toimii niin, että me tehdään hypoteeseja ja teorioita. Mutta koska nykytieteilijät on unohtaneet, että he ovat filosofeja? otetaanpa tästä, mun mielestä olisi hauskaa antaa esimerkki. Nimittäin mä juttelin viime keväänä mun lapsuuden idolin Esko Valtaojan kanssa ja kysyin tästä tieteestä, filosofiasta ja lähtöoletuksesta. Kuunnellaanpa, miten se keskustelu meni Maailmanpuu podcastissa. Mä oon suorastaan hämmästynyt, että aika usein heillä ei ole edes tohtoris ihmisellä välttämättä kovinkaan hyvää tietoa semmoista tieteen filosofisista lähtöoletuksista, mitkä heillä saattaa olla, mitkä on ehkä tehty joskus 1700-luvulla ja sitten niitä tavallaan ei enää edes sanota ääneen, vaan niitä pidetään itsestäänselvyyksinä. Mitäs mieltä sinä olet tästä? Öö, se on kyllä varmaan totta tuossa huomiossa, että hyvin harvaa kiinnostaa nämä asiat lainkaan tutkijoita ja mä voisin melkein sanoa, että jos mä ajattelen niitä kaikkia ihmisiä, mitä mä tiedän, koti ulkomaille ja muuta, niin ei heistä oikeastaan ketään filosofia kiinnosta. Se nähdään enimmäkseen tarpeettomana, vanhanaikaisena, ei kiinnostavana, ei relevanttina. Näin siis puhui Esko Valtaoja Maailmanpuu podcastissa. Ja tämä on mielestäni hieno esimerkki siitä, miten ne lähtöolestukset, eli ne perustukset tieteen talon alla, ei enää oikeastaan kiinnosta tiedettä. Miten sä näet, että se näkyy sitten tässä vallalla olevat, olevassa tieteessä? No se tietenkin antaa tieteelle suunnan, mutta on hyvin tärkeää ymmärtää, että tiede on ehkä merkittävin asia, mikä ohjaa ihan tavallisen ihmisen tapaa nähdä maailmaa. Ja tämän podcastin kannalta se tärkeä juttu on, että nämä hassut lähtöoletukset on vieny meiltä kyvyn ymmärtää meidän esivanhempiamme. Meidän esivanhempien uskomattoman nerokkaat tuotokset, niin kuin ajatellaan vaikka Kalevalamittaista runoa tai muuta, näyttäytyy meille naiveina, idioottien tuotoksina. Ja se liittyy siihen, että nämä tieteen perustukset, ne lähtöoletukset, on yhä 1700-luvulta. Siinä missä tiede on mennyt valtavia harppauksia, meidän perustukset kasvaa sammalta ja hometta ja ne ei todellakaan kestä enää päivänvaloa. Ja tätä on tietysti käsitellyt tieteen filosofiassa nyt aivan valtavasti. Laitetaan tämän jakson linkkeihin muutama esimerkki. Tiede on siis käytännössä lähtöoletuksissaan piilottanut mielen. Tieteen lähtöoletukset sanoo, että maailma on tehty aineista. Ja mieli, eli kokemus, se, että on jotain, miltä tuntuu olla, vaikkapa ihminen, syntyy sitten aineesta myöhemmin vaikkapa aivoissa. Ja tällä lailla koko tämä mieli- tai tietoisuusalue on nykytieteelle todella vaikea alue. Ja se johtuu vain näistä lähtöoletuksista. Mutta jos me ajatellaan tietäjää semmoisena henkilönä, joka haluaa, ymmärtää kosmosta ja itseään, niin mielen ymmärtäminen on aivan elintärkeää. Mitään ei voi verrata tärkeydessä mieleen. Jos me nyt ajatellaan vaikka sua, Laura, niin mitä jos mä antaisin sulle vaikka 5 miljardia euroa ja ihan sama minkälaisen vartalon ja kaikki ja muu ja veisin pois sulta sun mielen. Ei, ei millä olisi mitään väliä poistaa ihmisestä mieli on sama asia kuin poistaa se ihminen. Ja tämä on semmoinen meidän tieteen sokea kohta ja se on sokeuttanut meidät myös tälle Itämeren suomalaiselle perinteelle. No siis tässä koko ajan kun sä kuvailet noita niin ongelmia tieteen parissa, niin mulla tulee itse asiassa mieleen, että nehän kyllä on ihan niinku, melkeinpä tuolla kun kävelee kadulla, niin tuntuu, että ihan tämmöisessä arkipäivässä näkyy. Ihmisi, ihmiset ihan hirveän vähän miettivät lähtöoletuksiaan ja, mm. ja tota, toki tässä nyt sitten herää kysymys, että sitten täälläkö me nyt sitten kuljetaan ilman perustuksia <laughs> joka ikinen ja mitä se tarkoittaa ja sitten kun tässä podcastissa ollaan niin toki, toki kiinnostaisi, että millainen, millainen filosofia tämä sitten tämä Itämeren suomalainen perinne on. Niin, mä en sanoisi, että kenelläkään on perustukset kateissa. Mä vaan sanoisin, että aika monella on semmoisia lähtöoletuksia elämään olemassaoloina muuhun, jotka on itse asiassa täysin naiveja ja suorastaan typeriä. Mutta koska meidän kulttuurissa on tällä hetkellä semmoinen tapa, että me ei tutkita niitä ja ei kysytä itseltämme, mit, mit, mitkä on ne mun perustukset, niin me kaikki rakennetaan tätä taloa niin hiekka perustuksiin ja ne on sitten vinksallaan jotkut tonne ja jotkut tänne. Ja me ei tässä podcastissa todellakaan ää, aiota puida näitä tieteen filosofisia ongelmia. Ehkä sitä varten pitää perustaa joku tiede podcast, Mutta tietäjä podcast itse asiassa katsoo, että entäpä jos me oikeasti laitetaan ne meidän lähtöoletukset kohdilleen, se meidän filosofian kohdilleen. Niin millaisena tämä meidän esivanhempien välittämä perinne sitten näyttäytyy? Ja mä voin kokemuksesta kertoa, että se on räjäyttänyt mun tajunnan. Mä oon aivan ällistynyt, kuinka huikean aarearkun päällä me tässä ollaan. Se on ihan totta. Ja täytyy kyllä sanoa, että jo se, että alkaa niitä omia lähtöol lähtöoletuksiaan pohdiskelemaan, niin saattaa olla aika tajunnan räjäyttävä kokemus. <laughs> Niinpä pelkästään se, että esittää muutamia kysymyksiä itselleen, niin saattaa mullistaa ihmisen elämä. Mitä sulla tulisi mieleen tämmöisiä kysymyksiä, mitkä on ollut sulle semmoisia olennaisia näitä asioita pohtiessa? No mun mielestä ihan, tämmöinen, sanotaanko jopa jostain lukion filosofian tunneelta tuttu, että minkä olemassaolosta voit olla varma? Haha, tämä on Tätä, mä veikkaan, että onneksi yhä, jos ihminen ikinä päätyy opiskelemaan filosofia, niin tämä on se eka pulma, mikä sille heitetään. Koska tästä vähän niin kuin länsimaalainen filosofia, kirjoitettu filosofia alkoi. No mistä sä voit olla varma sitten? Kulje ja Descartin jalanjäljissä. <tots> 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 niin, no siitä voisi kai sieltä lainata, mutta ehkä mä koitan omin sanoin sanoa. Tai jo, jospa lainaan tuosta sun vähän aikaa sitten puhumasta. Eli se, kyllähän se lopulta aika lailla siihen mieleen ja sitä kautta siihen, että minä koen asioita, mm. niin palaa. Ei sitä ihan hirveän monesta muusta voi ihan kauhean varma olla. Tämä ei ole mikään ennenkuulumaton näkökulma. Tämmöisistä perinteistä, mistä meillä on pitkältä ajalta dataa, niin kuin vaikka intialainen tai kiinalainen, me huomataan, että siellä on tehty tämä sama oivallus, että se perusta, minkä päälle kaikki meidän teoriat ja tulkinnat rakentuu, on se, että on kokemusta. Ja kokemus väistämättä vaatii sen, että on joku, joka kokee. Eli se on sitten se, mitä me ollaan kutsuttu mieleksi. Jotkut kutsuu sitä tietoisuudeksi, jotkut kutsuu sitä joksikin muuksi. Miksi sinä tykkäät sitä kutsua? Ä, täytyy sanoa, että mulle ehkä... Äh tutuin tämmöinen intuitiivinen vastaus tuohon on henki. Mm -hmm. Ja tästä ehkä päästään nyt siihen, että miten, miten sitten tämä Itämeren suomalainen perinne, tuossa kun sanoit sitä, että olet huomannut, että näissä intialaisissa ja kiinalaisissa kulttuureissa on päädytty tosiaan tähän, päädytty samaan oivallukseen siitä, että mieli on se kaiken perusta, niin Miten sitten tässä Itämeren suomalaisessa perinteessä? Voidaanko tässä nähdä niitä samoja, samoja lähtöoletuksia? Niin kun me katsotaan suurinta osaa maailman perinteistä, niin me huomataan, että näitä lähtöoletuksia ei yksinkertaisesti ole kirjattu. Se syy on ihan sama, minkä takia esimerkiksi nykytieteessä ne lähtöoletukset on hukkunut. Kun tieteellinen tutkimus julkaistaan, niin harva tieteilijä kokee olennaiseksi määritellä siihen alkuun, että tämä tieteellinen tutkimus lähtee lähtöoletuksista, joiden mukaan maailma on kuollutta ainetta, joka pystyy synnyttämään mielen tietyissä olosuhteissa. Ei kukaan kirjoita tieteessä näin, koska näitä lähtöoletuksia pidetään itsestään selvinä. Se on tietysti ongelma jos ne lähtöoletukset todellakin unohtuu. Mutta samaan tapaan näissä vanhoissa perinteissä useimmiten niitä lähtöoletuksia vaan pidetään itsestään selvänä eikä niitä sanota. Kuitenkin monta viisausperinnettä on mennyt siihen pisteeseen asti, että siellä se perinteinen monimuotoisuus on jo niin massiivista, että ne lähtöoletukset, pienetkin muutokset siellä lähtöoletuksissa tuottaa niin valtavia seuraamuksia, että ne on nähty aiheelliseksi listata sinne vaikkapa jokaisen tekstin alkuun, niin kuin hyvin tiedät, intialaisessa perinteessä nämä lähtöoletukset todellisuudesta heti kirjataan sinne sutran alkuun tai vastaavaan kun me katsotaan näitä perinteitä, jotka oikeasti ilmoittaa lähtöoletukset todellisuuteen, niin mä oon huomannut, että he, niille kaikille on yhteistä se, että ne on tietoisuuskeskeisiä. Ja ne lähtöoletukset yleensä liittyy siihen, että miten ne kuvailee tätä tietoisuutta, joka synnyttää maailman. Joku saattaa sanoa tiukasti, että se on sitä ei voi jakaa. Eli se on absoluuttisesti yksi. Mutta jotkut koulukunnat jopa sanoo, että tässä tietoisuudessa tai mielessä, joka, jonka toiminto ja maailmankaikkeus on, se voidaan jakaa jo lähtökohtaisesti eri aspekteihin. Ja, ja tämä on niille tyypillistä. Mutta menemättä näihin detaileihin, mun mielestä tässä vaiheessa tätä podcastia nämä detailit ei ole olennaisia, vaan olennaista on se, että kaikki mun tuntemat perinteet, jotka ne lähtökohdat ilmoittaa, sanoo, että ne lähtee oletuksesta, että kosmos kumpuaa tietoisuudesta. Ja se perinne sitten tulee ymmärtää tässä kontekstissa. Ja jos kerran jokainen tunnettu perinne lähtee näistä oletuksista, niin mun mielestä se on tämmöinen terve lähtökohta myös siihen, että. Otetaanpa nämä linssit myös siihen, kun me tutkitaan tätä meidän kotimaista perinnettä. Tässäpä ollaan siis tietää podcastissa. Ja... <laughs> Sen takia tämä podcast on. Ky olevas. Ja tietää podcast hän tosiaan ilmoittaa lähtöoletuksensa ihan tuossa alun tunnarissa. Joo. Niin kuin sanoin, kun nämä perinteet ilmoittaa lähtöoletuksen, he yleensä sanoo, että on mieli. Eikä ole mitään muuta kuin se mieli. Se nimitys, mitä nämä perinteet siitä mielestä käyttää, tietysti vaihtelee ja me tullaan varmasti käymään niistä lukuisia tässä podcastissa läpi. Mutta tässä vaiheessa me voidaan tehdä tämmöinen johtopäätös, että jos kerran kun nämä perinteet näitä lähtöoletuksia ilmoittavat, ne tuppaa aina sanomaan, että kaiken perusta on mieli ja kosmos siitä kumpuaa niin mun mielestä on myös perusteltua ottaa nämä linssit, kun me tässä podcastissa nyt lähdetään sukeltamaan suomalaiseen perinteeseen. Ja omassa henkilökohtaisessa tutkimuksessahan me molemmat ollaankin näin jo tehty, ja voimme varmaan molemmat taata, että siitä tulee aika huikea matka. Jos näissä perinteissä sitten puhutaan tästä, kaiken takana olevasta mielestä tai kaiken perustana olevasta mielestä, niin millä lailla ne siitä puhuu? No siitä on, niin kuin sanoin, tosiaan lukuisia eri nimityksiä. Useimmat niistä nimityksistä on niin öö, väärinymmärryksellä ladattuja, että en edes uskalla niitä tässä sanoa. Mutta aika monet koulukunnat ottaa semmoisen kannan, että se on niin sanotusti jakamaton. Että kun tämä kosmos syntyy, se ikään kuin jakaa itseään lukuja, se niin kuin monentuu, mutta ne aika usein haluaa ilmoittaa, että pohjimmiltaan se on yksi, mistä tämä maailmankaikkeus on tehty. Ja se mielen jakamattomuus on monessa perinteessä nähty todella, todella tärkeäksi. Joo, ja sehän on tälleen intuitiivisestikin aika niin kuin helposti ymmärrettävissä, että yksi on kaiken perusta. Joo, se on vähän sama, jos me ajatellaan meidän omia unia yöllä, kun meidän oma mielemme synnyttää tämmöisen aivan niin kuin kokonaisen olemassaolon. Ja kun sä ajattelet niitä kaikkia hahmoja sun unessa, niin periaatteessa niiden kaikkien takana on se sinun uneksiva mielesi. Ja tämä on kutakuinkin se, miten nämä muinaiset koulukunnat näki ihan koko maailman kaikkeuden. Kyllä, ja kyllähän sitä lapsiakin esimerkiksi opetetaan matematiikkaan niin, että ensin on yksi. <laughs> <Juuri> <laughs> Mutta he, mua kiinnostaisi vielä vähän jutella siitä, että millaisia, miten, tota, miten se näkyy näissä perinteissä sitten tämä yksi? No onhan, jos me mennään tämmöisiin... Öö, äärimmäisen rationaalisiin perinteisiin, niin siellähän se vaan sanotaan, niin kuin, tulee mieleen vaikka intialainen Advaita Vedanta tai Euroopassa uusi platonismi. Niin sitä ei niin kuin ilmoiteta mitenkään symbolisesti, vaan se vähän niin kuin uusi platonisti sanoo, niin sanoo, että on yksi ja se on mieli ja tästä ei niin hirveästi ole vääntämistä. Mm. Mutta sitten monet pukee sen tähän mytologiseen kaapuun ja ei, totta puhuen minusta tuntuu, että me tässä podcastissa jokainen meidän jakso aloitetaan tämän lähtöoletuksen julistamisella. Eikö niin? Näinhän se on. Yksi. <laughs> Yhden joukosen sulasta. Yhden värttinän murusta. Yhden villan karvasta yhden otrasen jyvästä. Kirjokannen kirjailet. Täytyy sanoa muutama sana tästä meidän alkumusiikista, eli tunnarista. Eli ensinnäkin täytyy antaa sen loihtialle, upealle muusikolle Pekko Käpille ja hänen orkesterilleen kiitokset, että saatiin heidän tuottamansa musiikkia käyttää tässä podcastin alkumusiikissa. Eli jos et tiedä Pekko Käpin musiikillista tuotannosta mitään, niin mene vaikka Spotifyhin tai levykauppaan ja korjaa se asia. Nimittäin sieltä löytyy aivan uskomatonta matskua. Mutta siinä tämän musiikin päällä oli tämmöinen pieni julistus, joka ei ole itsestään selvä, jossa puhuttiin tosiaan tästä Yhdestä. Se ei välttämättä, jos noin ensi kuulemalta, niin ole ihan selvää, että puhutaanko siinä siitä yhdestä mielestä kaiken takana. Eli haluaisitko vähän avata lisää? Joo, se verssi tulee itse asiassa suoraan semmoiselta suomalaiselta runolaulajalta kuin Arhippa En yhtään ylläty, jos meidän kuulijat on kuullut Arhipasta, koska hän saattaa olla se yksittäinen kuuluisi runonlaulaja ja iso osa Elias Lönnruutin Kalevalasta perustuukin nimenomaan näihin Arhipan laulamiin runoihin. Kun Arhipa Perttunen Lönnruutille lauloi tätä Sampo-myyttiä, niin siinä Arhippa laittoi pohjanakan puhumaan ja puhumaan siitä, että kuinka kirjokansi oikein syntyy. Ja kirjokansi on siis tämmöinen sammon toisinta nimi. Tästä sammosta me varmasti tehdään oma jakso, mutta tällä kertaa me voidaan varmasti yksinkertaistaa asioita ja sanoa, että se kirjokansi on tosiaan tuo taivaan kansi, mikä tuolla taivaalla pyörii ja jauhaa tätä meidän <tosimus> yltäkylläisyyden kosmosta siellä. Eli voidaan nyt yksinkertaistain sanoa, että se kirjokansi tarkoittaa, maailmankaikkeutta. Ja kun se maailmankaikkeus synnytetään, niin pohjanakka sanoo siitä seuraavalla tavalla. Niin sanoo pohjanakka, kun sie lait uuden sammon, kirjokannen kirjailet, yhden joukosen sulasta, yhden värttinän murusta, yhden villan kylkyvästä, maiosta mahovan lehmän, yhden otrasen jyvästä. Eli siinähän tosiaan pohjanakka luettelee monia elementtejä, joita itse yleensä on tottunut ajattelemaan, että tarvitaan monta tai paljon, jotta niistä tulee jotain. Ja tuossa korostuu tietyllä lailla se ykseyden, kaikke, ykseyden perustavuus siinä, että siinä määritellään, että yksi sitä, yksi tätä, ja siitä sitten voidaan laatia se koko kirjokansi. Eli tässä Arhippa Perttunen ikään kuin vertauskuvallisin tai mytologisin keinoin kertoo tämän saman asian, minkä joku uusplatonisti tai advaita vedantinisti sanoisi sen tavallaan kirjaimellisellä kielellä, niin Arhippa Perttunen ottaa tässä ainesosia, mitä me ollaan totuttu näkemään aina suurena joukkona ja sanoo, että se kirjokansi syntyy yhdestä sellaisesta. Mun mielestä tämä on paljon kauniimpi tapa puhua tästä. Todella on kauniimpia. Tässä me ehkä nyt päästään sitten sen aarreaitan parimmista mistä siinä alussa vähän puhuttiin. Eli meillähän on jo äh, mielettömät määrät arkistoitua mytologista perinnettä täällä Suomessa. Ihan todella kaikkien ulottuvilla. Ja, ja sillä lailla tossakin mun mielestä tässä Arhipan upeassa runossa Tulee juuri, juuri tämä mytologian voima esiin, eli kun on, käytetään näitä suomalaisen perinteen runoja, sanoja, jotka me ymmärretään oikeastaan ajattelematta, niin siinä päästään tietyllä lailla käsittelemään asioita semmoisella syvemmällä tasolla. Mitä sitten ehkä, kun on itsekin jossain tuolla, vaikka siellä Intian mailla, niitä perinteitä kalutessaan, niin siitä jää jotain uupumaan, kun se on tavallaan sulle vieras sanasto. Joo, tossa on hirveän monta pointtia, mihin tekisi mieli tarttua. Ensimmäinen on se, että tämä filosofointi, mitä me ollaan nyt tehty, ei ole kovin niin kuin, miten mä sanoisin, ei ole kovin korkealle arvostettua näissä perinteissä. Se filosofointi on oikeastaan arvokasta vaan niiden lähtöoletusten osalta, että me pystytään, ettei me tehdä vaikkapa sitä virhettä, minkä 1700-luvulla tiede teki, että me lähdetään lähtöoletuksesta aine ja rakennetaan sitä. Eli meidän pitää saada ne lähtöoletukset oikein, mutta muuten nämä perinteet ei mielellään puhu tämmöisellä arki rationaalisella mielellä, koska ihmismieli ei ole sillä lailla rakennettu, että se omaksuisi se helposti. Sen takia tämä Arhipa Perttosen tapa sanoa, että kirjokansi kumpua yhdestä on niin paljon intuitiivisempi ja hienompi ja sellainen, jonka sä voit sanoa lapsellekin ja heti jossain siellä mielen syvyyksissä tapahtuu muutoksia. Toinen, mihin mä haluaisin puuttua on se, että Miksi ihmeessä esimerkiksi Arhipa Perttunen haluaa korostaa tätä ykseyttä? Ja siinä mä just haluaisin puhua siitä, että esimerkiksi suomen kielen sana terve, harva tietää, mistä sana terve tulee. Se itse asiassa tarkoittaa eheä, eli esimerkiksi kun meidän esivanhemmat teki savi-esineitä ja poltti ne uunissa. Jos savi-esineeseen ei, ei tullut yhtään halkeamia tai muita, tai säröjä, niin sitä kutsuttiin terveeksi. Eli olla terve oikeasti tarkoittaa olla kokonainen. Ja kaikki nämä kalendarijuhlat ja rituaalit ja runot ynnä muut, ne menee sinne meidän mielen syvyyksiin ja pyrkii itse asiassa eheyttämään meitä, koska itse asiassa nämä on vanha tapa ylläpitää terveyttä. Ja kaikki tietää, että terveys ei rajoitu tähän meidän kehon eheyteen, vaan ylipäätään siihen, että meidän psyyke toimii eheänä. Ja tämän mä luulen, että oli Arhipankin syy sanoa, miksi se kirjokansi noin kirjaillaan. Kyllä, ja siinäpä tullaan nyt sitten tietää podcastiin, mutta tietää podcast ei ole pelkästään podcast. Mm. Eli meillähän on, on juuri Ajatuksena se, koska kuten tuossa kuvailit terveyttä, niin näitähän on jonkun sanonta, jota nyt en oikein muista, mutta et se sun lähiympäristö on se paras apteekki. Kyllä. Sieltä löytyy ne oikeasti ne elementit, joilla ylläpitää terveyttäsi. Ja sen takia podcast on laajemminkin tietäjäyhdistys. Mm, kyllä. Me ei ainoastaan tehdä tätä podcastia, vaan päätettiin, että tietäjä on samalla ihan rekisteröity yhdistys. Ja niinpä tämä meidän tietäjä.fi-portaali toimii myös sen yhdistyksen tämmöisenä julkisivuna. Ja mitä tämä yhdistys sitten oikein puuhaa? Täsmälleen sitä, mistä sä Laura puhuit, että semmoselle ihmiselle, joka haluaa käyttää näitä. Itämeren suomalaisesta perinteestä löytyviä keinoja olla eheä ihminen ja hahmottaa maailmankaikkeus sellaisella tavalla, mitä lukemattomat kulttuurit on pitänyt suuressa arvossa. Että sellaiselle ihmiselle olisi joku paikka, jossa halutessaan hän löytää muita matkakumppaneita, jotka lähestyvät tätä perinnettä samalla lailla. Kyllä, ja myös toivottavasti ää olla tekemässä sitä tutkimusta siitä suomalaisesta perinteestä juuri tällaisen ykseyden linssein. Ja tietysti on nyt tärkeää muistuttaa, että meitä ei kiinnosta pukeutua muinaisiin vaatteisiin ja asua muinaisessa savupirtissä ja palata menneisyyteen. Ei, se on itse asiassa juuri päinvastoin, mikä meitä kiinnostaa. Tämä tieto, jota tietäjä tutkii, on ikivanhaa. Ja näille perinteille on hyvin tyypillistä tämmöinen unohdukseen ja renessanssin sykli. Ja niinpä me nyt tässä rakennetaan tälle ajalle meidän näköistä tapaa lähestyä tätä meidän perinnettä. Me halutaan oppia mahdollisimman paljon meidän esivanhemmilta, koska heidän viisaus. Tuntuu, että se lentää melkein aina täysin huomaamatta roskiin. Otetaan siitä kaikki, mitä voidaan saada, mutta me mennään eteenpäin. Me ei haluta palata taaksepäin ja tietäjä-yhdistys myös tulee toimimaan sillä lailla, miten toimitaan 2000-luvulla, eikä joskus muinoin. Joo ja senpä takia tietäjäyhdistys ei, ei määrittele myöskään mitään ulkoisia normeja tai käyttäytymissääntöjä vaan enemmänkin tämän podcastin ja yhdistyksen ajatus on olla alustana ää, tämän perinteen tutkimukselle ja sitä kautta henkiin herättämiselle. Kyllä, mitä ulkoisia kriteerejä me ei pidetä, eli jos haluat joskus tulla tieteen ja yhdistyksen jonkin toimintaan, niin ei, me emme velvoita, että pukeudut pussihousuihin ja näytät 1800-luvun talonpojalta. Mutta toki, jos se, se sellainen viehättää, niin siis saat myös pukeutua. Se, siinä ei ole mitään ongelmaa, mutta se ei ole se, mistä tietäjäyhdistys on kiinnostunut. Vaan, vaan tietäjäyhdistys on kiinnostunut siitä ikiaikaisesta viisaudesta, kaikkien niiden tapojen ja rituaalien takana. Mistä ne kumpuaa? Miksi laittaa päälleen vaikka joku tietynlainen koru? nimenomaan. Tämmöinen uskontotieteilijä, kun Huston Smith mun mielestä sanoi se aika hyvin, näille uskontotieteilijöille on hyvin tyypillistä, että kun he sitten tutkivat tämmöistä viisausperinnettä, jota he kutsuvat uskonnoksi. Tähänkin me varmaan voidaan palata ihan lähijaksoissa, että mikä on viisausperinteen ja uskonnon suhde. Mutta kun nämä uskontotieteilijät tutkii näitä perinteitä. Heillä on yleensä semmoinen ulkopuolisen silmä. Ja kun he sitten tekevät johtopäätöksiään, että tässä perinteessä on kyse tästä tai tuosta, niin hyvin harvoin ne perinteen harjoittajat on, on sitä mieltä, että he tulivat ymmärretyksi. Eli aika usein se ulkopuolisen näkemys on kiinnittää huomiota aivan väärin juttuihin. Ja itse asiassa siinä tutkija peilaa hyvin usein omaa itseään sinne tutkittaviin juttuihin. Toi Huston Smith on siitä hauska tyyppi, että aika usein kun hän kirjoittaa näistä maailman eri perinteistä, niin ne perinteen harjoittajat on tyyliin kyynel silmässä, että ah, onpa ihana lukea, että joku oikeasti ymmärtää, mitä me tässä tehdään. Ja tämä Huston Smith kiteytti nämä perinteet ympäri maailman siihen, että ne on kuin pähkinöitä. Ydin on kaikilla sama, mutta kuoret vaihtelee. Ja mun mielestä toinen tapa sanoa toi, minkä sä sanoit äsken, että nämä ulkoiset puitteet ei ole kiinnostavia. Voidaan sanoa, että tässä tietä ja podcastissa meidän ne kuoret ei niinkään kiinnosta, vaan se ydin. Ja me halutaan tutkia sitä, ja se millaisia kuoria tällä suomalaisella perinteellä on ollut vaikkapa 200 vuotta sitten, se ei hirveästi vaikuta mihinkään. Mutta tietysti jos joku haluaa, haluaa matkia suomalaista perinteistä pukeutumista parin sadan vuoden takaa, niin eihän siinä mitään vikaa ole. Mutta jälleen kerran me ei mennä peppu edellä puuhun, vaan ensin pidetään huoli, että tietäjän ydin on kunnossa. Ja mä itse asiassa olen itse aika niin kuin utelias näkemään, koska ne kuoret sitten hiljalleen siihen rakentuu ja mä en tiedä mitä se edes on. Näinpä, se on todella mielenkiintoista ja nähtäväksi jää, mutta siis tuossa kaiken ytimessä tässä touhussahan on tietäjä ja tietäjä on henkilö, joka omaa tietoa ja tietohan on juuri sitä ydintä. Eli sellainen henkilö, Jolla on tietoa, on tietäjä. Mutta on tärkeää ymmärtää, että kun me nyt puhutaan tiedosta, me ei puhuta informaatiosta. Informaatio ja tieto on aivan eri asioita. Tieto on tässä todellista ymmärrystä, todellisuuden luonteesta, ja sen tiedon omaksuminen tekee sinusta eheän, eli terveen. Ja sellaisena me pidetään tässä podcastissa tietäjää. Kyllä, ja mun mielestä tuo. Meidän tunnarin Arhippa Pertusen runo on hyvä esimerkki tästä tiedosta. Se on, se on todella, ei pelkkää informaatiota, jota sä ö, prosessoit ajattelemalla ja älyllisesti, vaan se on tietoa, joka sukeltaa ikään kuin se ajattelevan mielen yli ja se ymmärrät sen siellä syvemmällä tasolla. Joo, mä oon lukemattomia kertoja elämässäni nähnyt kun joku ihminen on tullut tekemisiin tämmöisen viisausperinteen tiedon kanssa. Kun hän alkaa sitä opiskella, niin harvemmin tämmöinen henkilö edes tietää omaksumansa mitään, koska se tapahtuu siellä piilotajunnan tasolla. Ja sitten se yleensä menee niin, että kun lopulta tulee tämmöinen odottamaton tilanne, aika yleistä on sitä, että se liittyy vaikkapa kuolemaan tai terveysongelmiin tai läheiselle tapahtui jotain, jotain, missä oletti murtuvansa tai mitä tahansa tämmöistä. Ja ihminen tuleekin hämmästykseen, että mä en todellakaan tajunnut, että mä oon omaksunut tätä viisausperinteen tietoa, mutta uskomatonta. Kohdatessani tämän tilanteen mä huomasinkin, että paljon on muuttunut mun pinnan alla. Eli näin se tietäjän tieto toimimaan. Kyllä, ja toivon mukaan nyt sitten mahdollisimman moni innostuu lähtemään tälle tieteen tielle meidän kanssamme. Niin, jos sinä koet tämmöisen lähestymistavan itsellesi hyödylliseksi ja haluat lähteä tutkimaan Itämeren suomalaista perinnettä, niin suosittelen, että ensimmäisenä tutustut tietäjä.fi sivustoon ja siellä kannattaa esimerkiksi lukaista tämä sivu nimeltä Tie, jossa on aika lailla vedetty yhteenveto siitä, miten me tätä Itämeren suomalaista perinnettä oikein lähestytään. Ja jos haluat tietäjäyhdistyksen jäseneksi, se käy kätevästi jatkossa näiden meidän podcastien jälkimmäinen tunti, Tulee olemaan vain jäsenten saatavissa, eli yleensä me tunti lähestytään asioita ja sitten varsinkin kun mennään käytännön puolelle ynnä muuta, se tulee sitten meidän jäsenien kuultavaksi. Eli sen jäseneksi on helppo ryhtyä klikkaamalla siellä sivustolla kohtaa jäsenille ja sieltä sitten alkaa hiljalleen löytymään jäsenille ihan omaa materiaalia. Siinä rekisteröityessäsi voit päättää, haluatko myös siinä yhteydessä tulla meidän yhdistyksen jäseneksi vai ainoastaan kuunnella podcastia ja tutkia sieltä internetin välityksellä. Joo, ja toki jos olet jo jonkun verran tietä kulkenut ja sulla on vaikka jotain tutkimusta jo tehtynä, niin me mielellään myös julkaistaan niitä esimerkiksi artikkeleiden muodossa tai muuta. Eli rohkeasti ole yhteydessä ja lähetä ja osallistu. Tehdään tätä yhdessä. Kyllä, eli nyt on juuri mainio hetki tulla mukaan. Jos sinulla on jo jotain jakamisen arvoista, niin meillä varmasti löytyy sille hyvä alusta. Ja jos ei sinulla ole, niin tervetuloa mukaan tutkimaan ja katsotaan, mitä me löydämme täältä suomalaista perinteestä. Me palaamme Tietä podcastin merkeissä hyvin pian ja meidän ensimmäinen jakso vieraan kanssa ilmestyy lähipäivinä, jossa eräs suomalaisen perinteen tutkija jakaa meidän kanssaan omia oivalluksiaan. Sitä ei kannata missata. Yhden joukosen sulasta. Yhden värttinä murusta. Yhden villan karvasta. Yhden otrasen jyvästä. Kirjokannen kirjailet.